Ja otetaanpa hieman tilanteita muista ykköstä siis on. Ossi Meriläinen, kauden 16 lyöty juoksu, kotipesään ja Lassila. Vielä kolmen ottelu. Ja yksi lisää. Rantaa viskussa, kotiin juoksi kapteeni Jarkko Hyry. Petteri Korkalan. Onneksi olkoon Kempele. Otetaan tähän ensi kommentit.
vierailijoiden ykköspalkittu Iiro Oeman kommentit pelistä. No joo, tässä kun tämän lapun sai kätteen, niin kyllähän se vähän katkeralta maistuu tuo kahden pisteen voitto. Että kattoo tuota, siellä on 1-7, 2-7 kaverin keulan päällä. Niin olisi kyllä pitänyt ottaa kaikki pinnat, mutta vähän siinä nukahdettiin toisen jakson alussa. Mutta muuten pelattiin kyllä hyvin koko porukalla ja vahvaa sisäpeliä ja yhtä vuoroa vaille hyvää ulkopeliä. Sikäli pitää olla tyytyväinen 4 pistettä täältä reissulta, niin se on ihan hyvä juttu lähteä jatkaa sitten 3 kotipeliä. No, kiitoksia. Kotijoukkueen ykköspalkittu Petteri Kortelainen, 2 lyötyä juoksua tänään. Mitäs ei tullut nyt tänään pisteitä, mitäs mieltä on pelistä? No, ensimmäinen jakso, todella heikko ulkona, sisällä sitten samoin ja siitä ei jäänyt kyllä mitään käteen sitten. Ja toiselle jaksolle ladattiin, sitten päästiin johtoon, mutta ei pystytty voittamaan taas. Se on ollut vähän siinä, että hyviä vuoroja pelattu, mutta ei kuitenkaan sitten riitä loppuun asti, että harmittaa kyllä todella paljon. No, kiitos. Vierailijoiden pelijohtaja Petri Ylilehto, tupla viikonloppu ensimmäinen nyt sitten takana ja tosissaan 4 pistettä ja varmastikin harmittaa se 1 pisteen jääminen sitten Pesäpallon Liitolle. Kommentit muuten pelistä. No joo, kyllähän se näin on, että kyllä se tietenkin tuo eka jakson jälkeen vähän harmittaa, että runkosarjassa niin pelataan kuitenkin pisteistä, että voitto on aina tietenkin henkisesti hyvä ja otat 2 voittoa tämmöisellä tuplapelireissulla, mutta tietenkin tasainen sarjahan tämä on, niin kyllä 3 pistettäkin olisi maistunut, mutta ei niin missään nimessä ole pettynyt näihin 2 pisteeseen ja varsinkin tuo toinen jakso sitten, että kuitenkin puskettiin siinä vielä tasoon ja ehkä vähän paremmalla tuulilla olisi jopa mennyt 4-5 tuosta Jarkko Hyryn lyönti kakkossa ja kenties olisi osunut sinne toloppaan, niin olisi varmasti kaveri yrittänyt 3:lla todennäköisesti kerrankin, että olisi pesäpallon pienten markkinoiden laji ja kyllä tätä ulkopeliä on silti tyytyväinen, että kyllähän kaveri ihan lähti toiseen jaksoon, hyökkäsi ihan hyvin vaihtolyönneille ja saivat tilanteita ja ihan hyvin löi niitä pinnoja, että ei siinä sillä mitään muuten niin kuin oli ulkopeli ok ja tämän pelin teema muutenkin, että lyödään jaksoja. Jaksossa on niin kuin, vuoropareissa, että pyritään ainakin aina 1 pinnan lyömään ja niin kuin kahtoo tuota saraketta, niin ainakin aika hyvin siinä onnistuttiin. Että vähän saatiin sitä jatkuvuutta myös sisään vuoroon. No, kiitoksia. Kotijoukkojen pelinjohtaja Mika Ilkko. Vastustaja tuli aika kovalla lyöntiasenteella ja hyvin napsu keskelle palloa. Hyviä lyöntejä oli paljon. Mutta mites sisäpeli ei vieläkään tahtunut oikein kunnolla aueta? Mites kommentit? No, eka jakso oltiin kyllä tuolla oltiin kentällä, mutta ajatukset ei ollut siellä kentällä sitten ollenkaan. Että ulkopeli oli semmoista tosi löysää. Käsistä vaihtoja, käsistä juoksuja. Pallot pyörii pitkin kenttää ja niin ei liikkunut niin kaverilta kaverille. Ja oli semmoista niin kuin velttoa muutenkin. Sisäpelissä ei saatu kyllä kans mitään aikaa. Ekalla jaksolla tauolla sitten saatiin taas vähän herätettyä porukkaa ja hyvä aloitus tuohon toiseen jaksoon. Että pitäisi saada sitten vielä jatkettua kumminkin sitten te samalla tapaa kuin eilenkin, että ekassa vuorostettiin 4 juoksua ja sielläkin ei yhtään mitään. No aika eilen saatiin 1 pelä viimeisessä, mutta nyt niin ei saatu sitten sisältä peliä missään kohti toisella jaksolla se ekan vuoron jälkeen niin pyörähtämään mihinkään. Ja kyllähän niin on sanottava, että Kempele oli tänään kyllä meitä parempi ja muutenkin niin oikein hyvä joukko, että nopeita jätkiä monta, ei saatu vaihtilanteessa paloja tehtyä niistä ja koko ajan melkein palot on ajolehto kaverilla ja pääsivät ottaa ukkoa sitten kotia siitä aina useamman kerran, niin väkisilläkin juoksuja rupeaa sitten tulemaan ja 3-tilainen määrä on 24, niin siitä tulee väkisellekin niin paljon juoksuja, että itse pitäisi sitten, no kyllä me toisen jakson olisi pitänyt kyllä hoidella sitten 4-0 tai 4-1 jo heti, ne olisi pitänyt itsellä hoidella sitten kaikki nuo 3 tai kaikki juokset oikeastaan taas tulla sitten hanskasta kumminkin vielä, mitä kaveri sai toisella jaksolla, mutta että
Olisi pitänyt puristaa itse vielä tuohon toiselle jaksolle enemmän juoksuja, mutta nyt ei, sitten, ei siinä pystytty tänä päivänä. Joo. Pitää tota, niin, tämän pyritys vähän puriskella ja mietiskellä asioita ja viikonloppuna lähdetään sitten pohjoisen tuplalle itse ja sieltä nyt sitten pistessä raketta.